Morjens, morjens, se on Kimppa täältä ihmeellisten pelien maailmasta. Ja tällä kertaa kokeillaan tällaista peliä kuin Ryse Son of Rome. Tää on tämmönen taistelupeli, kuten huomaatte, kaverihan hyppiminen sattuu. Ai ai ai, se oli nättiä setti. Kaks kovaa tuli vastaan. Elikkä tässä on semmonen meininki, että nämä ilkeät barbaarit on hyökännyt meidän mestoille. Jostain kumman syystä mä en tiedä siis miksi me täällä taistellaan ja tälleen. Mutta nämä barbarit haluaa jostain kumman syystä vaan pistää turpaa näille roomalaisille. Ja se ei tietenkään sovi tälle roomalaiselle sotilaalle. Vaan pitää yrittää pelastaa mun kansalaiset täältä. Mun faija on täällä joku senaattori tai joku vastaava iso kiho. En mä oikein tiedä mikä kaveri se on, mutta joku iso kiho kuitenkin. Ja sitten nämä kaverit tuli meidän mestolle ja ne tappo meikäläisen äiti ja siskon. En yhtään muuten tykkää tällaista meiningistä. Tosi törkeet setti, kun tulevat meidän mestolle ja tappavat meikäläisen sukulaisia. Ui! Itse mä luulin, että toi vetäis onnistuneesti tos noin turpaa mulle, mutta ei sentää, ei sentää. Mä en tiedä oikein mitä nämä legendaarijutut ja kaikki muut ihmeellisyydet on tossa sivussa, mutta eikä se haittaa. Siekö ne loppu? Tää on siis pitkälti tämmönen putkijuoksupeli. Et mennään vaan paikasta toiseen, hakataan vähän jengiä ja yritetään pysyä hengissä. Pärpääri ja brastärits. Nyt pitää pysyä poissa tuolta huonosta paikasta. Oi. Ui vitsi. Vitsi on vaikeata settiä tämä. Noniin, näin sitä pitää. Ja tässä on valikoida erilaisia vaikeustasoja, eli ilmeisesti nämä kaverit sitten vaan kestää kauemmin. Eikä ne nyt mitään pahempia hyökkäyksiä kuitenkaan tee. Mulla on tällä hetkellä varmaankin normaalilla tää pelisydeemi. Ui vitsi kun nää mitään, come on nyt hei, mennään tänne päin taistelemaan. Tuu tosi törkeet tolleen, kun ei nää, mitä noi tekee. Come on! Jei! Antaa niitä nyt hyökätä, niin sitten vedetään vaan counteria tässä näin. Vitsin kaverit! No niin sinne tuli ainakin osumaa, hyvä. Jes, sieltä putoo kaveria matalaks. Rekruitti hittii tuli ainoastaan, eli aika huonoa. Älkää nyt ruvetko kaverit enää yhtä. Sieltä lähtee se kaveri seuraavaksi. Yes! Tää ei ehkä oo kuitenkaan mikään hyvä peli perheen pienemmille, koska huomaatte, niin pikkasen raakaa settiä täällä. Siellä on jengi vaikka muille jakka. Jaahas vähän keihäitä siitä takataskuun ja voidaan heitellä tonne. Hyvä pojat, näyttäkää niille, että mistä roomalainen sotilas pissii. Ui vitsi, mä painoin kyllä tota nappulaa, mistä tää kontte. Voi ei, enpäs painoinutkaan, se olikin väärä nappula. Luulin painavani, mutta en painonutkaan. Tälleen se käy. No älä nyt viitti olla tommonen. Ei kai toi hyökkää. Ei, kun se vaan katteli toi kaveri tossa takana. Mut en mä viity mitään. Toi on muuten vähän huono, kun mä counteraan, niin se vaihtaa tota kaveria, keneen se hyökkää. Sitten jos noin punaisena hyökkää noi kaverit, niin sit se tarkoittaa sitä, että sitä ei pysty counteraan millään tavalla. Sitä hyökkää. Voi ei, nyt mä jään tänne jumiin. Äkkiä karkuun. No niin kaverit, hä? Me ollaan toisella puolella jumissa. Ja sama. Ui. Älä, kaveri nyt riehu. Sieltä lähtee nättiin se. Ui vitsi. Oli kyllä hienoa. Silloin kun se hakkaa tuota kirvestä, ei kun siis kilpeä piti sanoa. Kun se hakkaa tuota kilpeä, niin tolleen. Ja se tarkoittaa sitä, että mä oon painanut counter-attackia, vaikka ei oo counteria tulossa. Ui vitsi, ei mukaan kerenny. Kuolehan nyt kaveri, ei hyvänen aika nyt teidän kanssanne. Ei oo näin vaikeeta. No niin, sit kuolee se. Yes. Nätti set ja sit sinä viimeinen kaveri siinä. Silleen kai. Ei kerenny vitsi tota. Ei kerkä sinä. Toi oli aika hieno.
Se oli aika hieno. Just viime hetkellä vetäsin sen kaverin matalaksi siitä. Ja tää on oikeasti tällaista, että noita riittää ihan chickenä näitä vastustajia. Ja tulee ihan kauheasti aina päälle. Ja sit noi muut roomalaiset sotilaat ei vitti mua yhtään auttaa. Jostain kumman syystä. Vaikka ne vois auttaa. Itse kun se ottaa aina uuden sotilaan tosta. Ui hitto. Ai se veti tolle ton lopetus muuvi, vaikka mä laitoin sen sille toiselle alun perin. Älkää ruvetko mulle hei. Ei oo kauhean kiva. Ei vittu, et sä kuollutkaan. Mä luulin, et sä kuollut. No mut toi on paljon hienompi kuolema kyllä. Voi raukkaparkaa. Ja tonne tulee aina jotain ihme kompopisteitä ilmeisesti tonne toiseen puoleen. Ui vitsi! No mene sinä nyt sitä häiritsemästä, kun mä yritin tehdä hienoa lopetusmoovia. Se oli hieno. Ui! Ei tässä paljon kerkeä mitään tekee, kun joka puolelta tulee jengi. Kai nyt toikin Rooman sotilas tossa takana ihan, ei emme tee mitään. Ei se tee niinku mitään toi kaveri. No niin. Älkää viittikö kaverit. Oi vitsi. En kerennykään laittaa tuota. Leikitään näitten kanssa. No Rooman sotilaat vaan kattelee tuolla. Lähä viitti kaveri riehu sinä. Miskö noin soltut vaan kattelee tossa? Mun niinku pitää hoitaa nää yksin täällä, vaikka tuossa on kuinka monta sotilasta vapaana. No nyt tuli hieno. Nättiin settiin. Se on kyllä törkeä tyyppi, täytyy sanoa. Sieltä lähti nätisti. No mitä toi tekee? Mä juoksen tässä näin karkuun sua. Vieläks niitä on jossain, hä? Ei oo ketään missään. No niin, voidaan jatkaa matkaa. Täällä on kavereet. Siellä on mun faija. Mene nyt sinne ylös, mene. Oi, miksi? Sitä ei päästykään tosta ylös. Ruppee mulle kaveri riehuun. Tälleen kai. Heviä täkkiä päin näköä. Ollaanko me nyt menossa tänne vai eikö? Tännehän me ollaan menossa. En mä pysty auttaa tuota faijaa. Voi ei! Mä arvasin oikein. No! Faija! Voi ei! Nyt mun perheestä on kuollut jo tytär. Tai siis oikeastaan mun sisko, äippä, iskä. Ei oo ketään jäljellä enää. Mä oon enää yksin tässä maailmassa. Tää on kyllä niin surullista nyt. Surullista elämätä on kyllä, täytyy sanoa. You bastard! You kill Kenny! Ei ku kukas toi olikaan. Ja näin tää tarina saa alkunsa ja näin minusta tuli suuri sotilas, joka lähti sotimaan ja hakemaan verta barbaarien ruumiista. Blood you want. I promise I will give you as much as you can handle. Oh yes. Vuosia äskeisen koettelemuksen jälkeen olimme hyökkäämässä tänne paikkaan, tai oltiin oikeastaan rantautumassa tänne paikkaan noilla hienoilla laivoilla, mutta sitten nämä rannassa olevat kaverit päättikin, että eipäs päästetäkään noita kavereita sisään, ja ne rupes sotimaan meitä vastaan, laittovat ketjun, mikä ollaan nyt sitten yrittämässä ottaa poikkeen. Oi, kaveri. Mä ryppeen miulle riekkuu. Eli siellä on semmonen ketju rannan vieressä, tai aika lähellä rantaa, mikä pitää ottaa pois, tai meidän laivat ei pääse läpitte. Ja jos ei laivat pääse läpitte, niin ne jää sinne tuleen, katapultit iskee turpaa niille koko ajan. Voi, kuulot kaveri. Hui joppaa, mitä sä siellä takana teet?
hyökkäisi sitten edestä niinku kunnon sotilaat, mutta ei. Mitä teiltä voi odottaa, kun te olette tommosia barbaareita vaan, kun ette ymmärrä edes hyvän taistelun päälle ollenkaan. Kunnon kompoa päällä näkö. Mut vitsi, mene sinä nyt siitä häirittämästä tätä elämää. Ja sit vedetään sulle turpaa, noin hyvää. Oliko siellä vielä joku hengis? Ei mun lokkaan mitään keihäitä. Yritin heittää keihällä. Toi sotilas vaan kattelee tossa. Ei mun varmaan mitään tarvitse, kun toi posse hoitaa, posse hoitaa. Ei mä tiedä, onko mä edes posse, mutta joku kova jätkä on kuitenkin. Niin, tuolla on meidän laiva. Siellä ne menee ja katapultit lentelee vaan koko ajan. Spacella kun vetää, niin kaikki on hyvin. No, ampukaa meikäläistä. Ei, kun ampukaa uudestaan meikäläistä. Meni vähän pieleen toi äsken. Näistä pitää. Pitää vaan katella tota juttua, niin kaikki on hyvin. Älkää kuule, ruvetko riekkuu, kaveri? Heti lähti tommonen. Ei enää mahda mitään nää kaverit. Yksin taas vedän. Missä ne mun kaikki kaverit on jälleen kerran? Mä en tajuu siis tätä. Mulla on joku 50 tyyppiä tuolla noin laivoissa ja kaikkialla muualla, niin ei voi. Ei ne koskaan voi tulla auttamaan. Eteenpäin mennään. Mahtavaa settiä. Tää on tätä kunnon meininki. Tää on tätä kunnon meininki. Ei ole mitään chanssia. Ei mitään chanssia. Ai vitsi, roomalaisia kuoli tossa. Nonni. Ja sitten sisään. Ei vitsi. Mä painelin tätä nappulaa ja... No, kokeilkaa nyt perkele. Miten noin pystyy lyömään mua, vaikka mä menen tuolla ihmeet sydämillä? No, vitsi, nää on kyllä koviksia kaikki. Ärsyttäviä kavereita, oikeesti. Kaikki on niin... Ei vitsi! No mä painoin! Siis, tää on just tätä, että kun painaa nappulaa, että se ei kuitenkaan... No, tota ees nähny. Ota nyt se pois se fokussi, hitto. Itse mä en taju näitä fokusseja. Mä rupee mulle nyt riehukkava. Oho. No. Ei hyvänä aika, kuolemahan se tuli jälleen kerran tästä näin nyt sitten, kun... Ei vaan pysty, näitä tulee liikaa päällä. No toi kai haluaa kuolla toi jätkä nyt millään. Mun mielestä nää nappulat on vähän huonot tässä. Muutenkin. Mutta, ei anneta nyt, ei voi tehdä oikein mitään semmoista selitystä tässä nyt sitten. Mutta toi varmaan vetää jonkun superhyökkäyksen tuolta kohta. Joo, punainen, ei! Tota äkkiä tommonen. Toi pitää hoitaa äkkiä, toi punainen jätkä. Sieltä putoo tommonen. Nyt mulla on jonkunnäköistä health regeniä. Joo, hyvä. Et aina kun mä vetän sen killit, niin tulee healthia. Mahtavaa. Ei hitto, tulee vieläkin lisää. Vitsi. Se on kyllä niin pahaa settiä, kun vitsi kun ei näe. Pahin on tää kamera oikeastaan tässä, koska sä et näe koko ajan. Ja nyt noi kaverit tappaa meidän roomalaisia tossa noin, mikä pitäis estää. Mutta eihän mä pysty estämään, kun mulla on näitä omia ongelmia tänään. Ei perku. Toikin veti tuolta kilsan päästä ton hyökkäyksensä. Vitto viekö. Kuolen nyt, kuole, yes. Joo, se putos siihen. No ei vitsi, sieltä tulee lisää. Mä oon niin tämmöisistä saan tarpeeksi. Tämmöisistä pelistä, että täällä on loputon määrä näitä jätkiä. Et niin kauan kun tuossa on toi artseri hengissä, niin ilmeisesti tulee lisää porukkaa. No, paljonko niitä nyt hitto on?
mutta kyllähän tää tästä varmaan, kyllä tää tästä. No, no menee nyt silleen, että näkee vitsin puujuttu, ei. No mitä hittoa? Windowsin perkele. Vitsi, mä en näe mitään. Hitto viekö. No, siis mulla meni Windowsiin hyppäs äsken, koska mä painoin shiftiä liikaa. Come on nyt. Yrittäkää antaa mulle chanssiä edes, hei please. Vieläks niitä on jossain? No siellähän on yksi jätkä vielä. No. Mä en pysty nyt painaa shiftiä ollenkaan, voi ei. Katotaanpa mitä tästä oikein saa. Oho, sieltä lähti semmonen alas. Nää kaverit lähti ilmeisesti karkuun sieltä. Oho! Ilmeisesti me voitettiin jo. Näyttää hyvältä, pistettiin koko paikka paskaksi. Dodi, ootte vapaita menemään kaverit. Voittajana on hyvä elää. Sitten vaan katapulttia paskaksi. Tai no ainakin kova yritys. Tämä on muuten aika hieno peli tästä näin, että täällä oikeesti on tämmöset kunnon meininki. Elikkä ilmeisesti kannattaa varoa vähän näitä punaisia juttuja, mitkä tulee maahan, koska saattaa käydä ikävät. Ei tästä pääse eteenpäin ollenkaan. On hyvänen aika punaisia joka puolella. Ouch. Kauhee setti. Mitä täällä tapahtuu? Et nyt kuole sinne. Regroup your men and retake the beach. Pystyykö mä komentamaan noita kavereita jotenkin? No niin, tänne vakuun. Oi vitsi! Vitsin punainen jätkä. Mua ärsyttää tämmöset punaiset jätkät. Nyt pistetään turpaan täällä. Vitsi punainen! No vitsi mä painoin. Siis tää ei vedä tuota shiftiä ollenkaan. Jos mä oon jotain muuta tekemässä, niin se ei vedä tuota shiftiä. Ennen kuin se on vetänyt ne muut hyökkäykset. Me vedetään tällä ja liikutaan koko ajan, niin ehkä se siitä. Ei! Vitsi, eihän se ole siitä sitten kuitenkaan. Liikkuminenkaan ei ole ehkä se kaikista paras. No niin. Ai. Mä luulin jo, että kävit pahat tuolla, mutta ei sentään. Sieltä lähtee jengiä matalaksi. Toista kaveria. No niin. Käy ruvetko mulle vitsi kakara? Riehumaa. Täältä kyllä riittää kyllä jokaiselle vähän omaa. Omaa viltoa jokaiselle. No minne sä hyökkäät, kaveri? Ai. Ja missä kaikki mun sotilaat jälleen kerran on? No niin. Otas, ei otettukaan siitä. Tässä on joku tietty määrä ilmeisesti aina näitä pahikseja, jotka hyökkää. Tai jotain. Kärjuvatko mulle riekku, kaveri? No. Silleen kai kävi. No sit on sun vuoros. Yeah, baby! Oi vitsi, sieltä tuli päin näköä semmostakin. Shield wallia nyt perkule, shield wallia. Shield wallia! Yes! No niin, kaverit. Näytetään niille, kuka on posse. Tosi katapultteja vastaan ei tostakaan kyllä. Yeah! Mahtavaa settiä, roomalaiset. Ei muuta kuin eteenpäin. Ai mitä? Order to formation to true pillar. Oi vitsi. Voi ei! Siellä olikin kahta eri meininkiä äsken. Ai mitä hittoa? Paljonko sieltä nyt tulee olla oikein tuota nuolta päältä? Oikea! Aipua! Odotetaan rauhassa vaan. Noni.
Hyvä. No, menoo. Eikö mitään ihmettä. No, odotellaan nyt vielä kerran. Tässä pitää ilmeisesti tehdä jotain. Hitto. Heitetään niitä kavereita. Yeah! Nyt on kunnon meininki kyllä. Sieltä lähtee jätkää alas. Yes! Me ollaan voittajia. Mahtavaa settiä, sotilas.